Jääpä jaa. Tippu sit ikkuna sisällä. Ai helskutti. Oli just siirtämässä auto ja kurkkasi vähän ikkunasta ulos ja perutteli ja heitti sen jälkeen ovenkin ja plumps, ikkuna sisällä. Ja huomenna taisi lähteä ajelemaan. Etku. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaan, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tää auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin leka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Ja moikka moi! Tämän päivän jakso sitten koostuukin auton eristämisestä ja nyt mä oon kelmuttanut ja muovuttanut tämän valmiiksi. Ja tämä video on tosiaan tuotettu yhteistyössä Viking Solution Oyn kanssa. Viking Solutions. Me eristämme kaiken. Alkuperäinen ajatus mulla oli, että eristän auton Armaflexia ja Finfoamilla. Sitten mä tein vähän laskelmia siitä, kuinka kauan se veisi aikaa ja rahaa. Siinä kun mä kurkkisin tuotteiden saatavuuksia, löysinkin netistä tuon Viking Solution yhtiön. Otinkin heihin mailitse yhteyttä ja seuraavaksi auto olikin jo menossa Orimattilaan eristyksiin. Tällä kertaa mä taisinkin päästä todella helpolla. Joo, varmaankin. Tästä? Joo, siihen se onkin. No niin, nyt taitaa päästä tänne sitten paikalle mestoille. Joo, eli tämä uretanitavara meillä on ekologista tavaraa, eli se on, siinä käytetään merestä kerättyä ja kaatopaikalla kerättyä muovijätettä. Okay. Eli tuommoisen yhden omakotitalon eristämiseen niin käytetään, siihen menee noin 8000 muovipulloa merestä kerättyä. Eli siinä mielessä se on ekologinen tavara. Hyvä näin. Sitten auto onkin tullut tuolta ruiskutuksesta, niin nyt me päästään sitten vuoleen tätä tasaisemmaksi. Eli jonkun verran kun tämä urtsi turpoilee niin kovin, niin nyt me joudutaan vuolee täältä sitten osapinnoista takaisin niin suoriksi. Eli tätä työtä. Villaveitteen saa aika näppärästi vedettyä, kun taittaa vähän menemään ja sitten lähtee vetämään. No niin, äsken toi puukojynssäminen oli niin turhauttava, niin vedettiinkin rälläkkää tämmönen, mikäs tää oli, Mirkan joku hiontaterä. Niin tää lähtee kun aika äkäseen noin. Irti oli pakko hakea maski äsken päähän kun koittaa, niin tsekataanpas. Otetaan toista työn polainen pois, niin siinä ei kauan nokka tuli. Ainoa huono puoli, että täällä alkaa sataa sitten lunta täällä sisällä, eli pistetäänpäs kamera tonne ulos välillä.
Joulupukki fiilis ilmeisesti aika nopeasti menee. Pakko kehittää tohon jotakin. Mä ajattelin, jos tän teippaa siihen rälläkä runkouteen kun teki, että se imistää pölyä saman tien pois. Ja sit Tomas heitti äsken hyvä idea, että heitä noin sukellusmaski päälle, koska vaikka mulla on suojalasit, se pölyy silti tuolta niinku suojalasien välistä tonne silmiin, niin se on kyllä aika ilkeä tuntusta välillä. Pitää vähän jatkokehitellä tätä hiontaa vielä, mutta ihan pirskatin hyvin kyllä ottaa tuolta seiniset. Ei siinä monta minuuttia mene, että toi on tasainen. Mikähän jees. Sitten vaan Osio. Mä en muuta pysty pistää, kun näistä on nenä. Elikkä vielä joutuu patentoimaan. Noniin. Koetaan suima-asian kanssa, jos silmät pysyis puhtaana. No niin, että takas hommi. Ne on te höyrystä ihan törkeästä tästä maskista. Ei, mä näen takas mitään läpi. Tää sun naamari on seuraava. Misäkö mun nassi on? Mulla on semmonen jossakin. Oi saakeli. No, elikkä mä käyn hakemaan normaalit suojalasit näköjään. Sitten käydäänkin välillä syömässä. Noista alkaa olla takaseinät hiottu ja tää on hyvä katsoa. Mulla on täällä tämmönen tinfoamin palanen. Sitten painaa tätä tonne vasteen ja katsoo, että jääkö se jonnekin niinku panttaamaan. Sieltä kohti missä jää panttaamaan vielä. Elikkä tossa kohtaa vedetään siihen mustalla tussilla ruksi päälle. Mä tiedän sen kohdan sit seuraava kerran. Mä alan vielä hiomaan lisää. Noin, ihan jäätävää kamaa kyllä. Niinku toi hiontapäälle on kyllä ihan jäätävää kamaa. Se niinku rähmääntyy tälleen. Aina kun sä astut siihen päälle, niin sit on tämmönen uusi tintta. Sitten on käytännössä melkein seinät vedetty ja lattirajat ja sit pitäis vetää vielä katot ja ovet ja tässä vielä varmaan semmonen 3-4 tunnin homma. Ainoa vaan, että kädet puutuu ton rälläkän kanssa ihan tosi kovin, että pakko ottaa taukoa, kun se kumminkin tärisee sen verran, että kädet puutuu aika hyvin. Noin, sitten on käytännössä seinät ja ovet hiottu ja
katto nyt jää sitten huomisesta tai joksikin muuksi päiväksi, että täältä katosta pitää vielä vähän rohia menemään. Mut aikamoinen homma. Tai ei nyt silleen, toi vaan kun kädet puutuu niin kovin. Ainakin sit kun sä joudut täältä ylöspäin vetämään, niin siinä on se niinku se raskain työ niin sanotusti. Ja plus se, että on tosi pölystä hommaa. Et jos olisi vaan tajunnut, niin olisi käynyt hakemassa tommosen suojapuvun, semmonen läpinäkyvän kertakäyttöpuvun tai jonkun niin kuin maalaushaalari. Kun eipä tullut edes mieleen. Siinä vaiheessa vasta huomasi, kun oli jo hionnut jonkun aikaa, että oho, että onpas pölystä kamaa. Sellainen. Elikkä seuraavaksi nyt kun tää on hiottu, niin seuraavaksi olisi varmaan tarkoitus alkaa pistää pintamateriaaleja seuraavaksi. Joo, semmonen. Eikä kai siinä sen kummempaa. Mutta kiitos kun tsekkasit videon ja eikä palata seuraavaan asiaan, eli auton kropailuun tai reissaamiseen tai sohlaamiseen. Ei muuta kuin laitetaan kanava tilaukseen ja seuraavaan kertaan. Se on moro.